No niin, eli hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa me voitaisiin taas sitten jatkaa tätä puhekirjoittamista. Ja nyt on uusi päivä tässä, perjantai-ilta, ja mä tiedän, että monet ihmiset ovat tänään pitämässä hauskaa tuolla ulkomaailmassa, ja me voitaisinkin kertoa niistä ja tähän joku tarina. Hauskan pitäjät. Hauskan pitäjät. Luku 56. Hauskan pitäjät. Oletko koskaan miettinyt, miksi hauskanpidosta seuraa yleensä kurjuutta? Miksi se jokaisesta naurukohtauksesta saa maksaa myöhemmin tuskalla, joka ei naurata ollenkaan? Monet varmaan ajattelevat, että se on sitten silloin tulevaisuudessa. Mietitään sitä sitten. Mietitään. Nyt on aika pitää hauskaa. Niin. Nyt on aika pitää hauskaa, mutta minulla ei ole ollenkaan hauskaa. Miten hauskaa sitten pidetään? Hauskuus ei ole oikein ikinä sopinut minun päälleni. Tuntuu aina vähän väärän kokoiselta, se hauskuus. Se hauskuus siis. Tänään on muuten 9.9. 99 päivä. Taitoviitan päivä. Joo, tosiaan tänään oli vähän tällainen päivä, että tuli herättyä ja meditoituu ja sitten tehtiin vähän visualisaatioharjoitusta, eli siis mielikuvitusharjoitusta. Mä harjoittan mun mielikuvitusta ihan vain ilman kirjoittamista aina välillä ja sitten tuossa tuli äsken syötyä. Tässähän se on sitten mennyt tämä päivä. Piti nukkua aika paljon taas, kun eilinen päivä oli sellainen jutullinen rykäisy taas tämän kirjoittamisen suhteen. Miten hauskaa sitten pidetään? Hauskuus ei ole oikein ikinä sopinut minun päälleni. Tuntuu aina vähän väärän kokoiselta se hauskuus siis. Tietenkin voi pitää hassuja vaatteita. Tarkoitan, että voi pitää vaatteita, jotka ovat hauskoja. Mutta onko se silloin hauskan pitoa? Tuossa eilisessä äänikirjassa vaan se just selitti sitä, että miten joku oli parantunut se sairaudesta pitämään hauskaa tai niin kuin nauramalla enemmän. En mä tiedä. Voi olla tietysti mahdollista, mutta mä oon itse kokenut silleen, että siitä
No ei, mä tiedä. Siitä on yleensä kyllä myös negatiivisia seurauksia, jos nyt lähtee pitää ihan liikaa hauskaa. Sen tasapaino. Vähän niin kuin siinä ripulissa ja siinä ummetuksessakin. Joo. Tarkoitetaan, että voi pitää vaatteita, jotka ovat hauskoja, mutta onko se silloin hauskan pitoa? Ihmisestä varmaan tulee myös vaativampi hauskanpidon suhteen. Ja onko se tapa, jolla ihmiset yleensä pitävät hauskaa, kovinkaan luova? Mä voin sanoa tällä hetkellä taas sen, että mun aivot pistää ihan hitosta hanttiin siinä, että se on silleen, että älä kirjoita tätä kirjaa. Se on monesti silleen, jos sä yrität tehdä jotain semmoista, joka ei välttämättä ole luetteltavissa niin hauskaksi, niin sitten siinä jossain vaiheessa turpeen tulee pientä semmoista, sitä kutsutaan resistanssiksi. Luku 57. Resistanssi. Eli vastus. Vastus on se asia, joka tulee vastaan, kun yrität tehdä jotain, joka ei välttämättä ole ainakaan heti niin hauskaa. Miten tällainen vastus sitten ylitetään? Ja mistä se johtuu? Teidän tulee niin kuin ymmärtää ihmismieltä aika hyvin, jos te meinaatte ymmärtää resistanssia. Eli ihmismielihän toimii sille, että ihmismielelle, kun jokin asia on uusi tai jostakin asiasta on pidetty taukoa, sen asian tekeminen tuottaa yleensä tekeminen tuottaa yleensä luonnostaan vähemmän resistanssia. Tämä ei kuitenkaan liity mielen voimaan. Niin kuin ymmärrätte, että mä sanoin siitä, että tämä kirjoittaminen rupeaa tuottaa tämmöistä resistanssia. Ja mä meinaan täällä niin kuin sitä, että mun mielessä rupeaa tuntumaan niin kuin tavallaan sellainen vastus käytännössä, että, niin kuin, että mä tavallaan yritän puskea ja sitten se puskee vastaan silleen, että älä kirjoita. Sitten mä oon silleen, että ei kun kirjoita, niin sitten mä sanoin, älä kirjoita, ei kun kirjoitan. Ja silleen, se on just sitä resistanssia. Tämä ei kuitenkaan liity mielen voimaan, koska kun asia on uutta, mielen voimalla ei ole niin suurta merkitystä. Asia on itsessään jotain, mikä kiinnittää mielenkiinnon. Miellyttävää.
Ja tämä on se kohta, mihin yleensä ihmiset lopettaa. Tämä on se vaihe yleensä, jos mä tällä hetkellä suunnilleen oon tässä kirjoittamisprosessissa, niin tämä on yleensä se vaihe, missä ihmiset lopettaa minkä tahansa asian. Ja se johtuu tästä resistanssista. Kun sä et välttämättä niin kuin taju sitä, että siinä, se, että miksi asiat muuttuu niin kuin siinä siitä alusta siihen loppuun, niin se ei johdu siitä, että teillä siinä alussa olisi ollut enemmän voimaa siinä asiassa, niin vaikka se olisi tuntunut sieltä, niin se ei niin kuin johdu siitä, vaan se johtuu siitä, että se asia oli niin kuin uutta. Ja kun joku asia on niin kuin uutta teille, niin te ymmärrätte, että se on enemmän silleen, niin kuin se englanninkielinen sana on niin kuin engaging, eli se on niin kuin tavallaan, teille jos semmoista niin kuin, se on niinku jännittävää itsessään, koska se on niinku uutta. Sama juttu, jos te pidätte pitkän tauon jostain, niin se voi tulla vähän niinku takaisin se sama fiilis. Mut sitten. Mielen voima tulee kuitenkin peliin vasta siinä vaiheessa, kun asia ei enää ole uutta ja ihmeellistä. Siinä vaiheessa mieleen alkaa syntymään resistanssia kyseisen käytöksen tekemiseen. Jos kyseessä on niin kuin te ymmärrätte, että jos esimerkiksi on kysymys vaikka huumeiden käyttäjistä, niin huumeiden käyttäjillä ei ole resistanssia niiden huumeiden käyttämiseen. Että se on vähän niin kuin sellainen tavallaan sellainen, että jos tämmöisen asian tekeminen on niin kuin siinä vaiheessa, kun sä tuttuu tähän vaiheeseen, se on enemmän semmoista ylämäkeä, niin huumeiden käyttäminen on semmoista alamäkeä, että siinä tavallaan se menee omalla painollaan, mutta sitten tämmöinen juttu, niin siinä on sitä resistanssia, eli sä tarvit niinku voimaa, niin kuin tavallaan ymmärrätte. Ja miten tätä voimaa sit käytännössä niin kuin tietenkin saadaan, niin mielen voimaa kehitetään ylittämällä resistanssia. Eli toisin sanoen, sun mieli niin kuin, kehittää jonkun semmoisen jutun, että nyt on sellainen olo, että okei, tätä ei voi tehdä. Esimerkiksi mulla oli tänään semmoinen fiilis, että nyt ei ole oikein hyvä päivä kirjoittamiseen. Mulla oli semmoinen niin kuin, tavallaan olo. No se, että miten mä sitten niin kuin pääsin siitä mun fiiliksestä eroon, niin mä tein sitä visualisointia, jossa mä vaan kuvittelin asioita ja sitten kirjoitin ne ylös, että mitä mä näin ja näin, ja sitten mä niinku sain itteni vähän niinku tavallaan käyntiin silleen. Mulla ei ollut niin semmoinen tavallaan pepped up fiilis siitä, että no niin, nyt mä taas istun tähän, ja sitten mä rupean tässä kirjoittamaan tätä tänne YouTubeen, tätä projektia. Niin mulla ei ollut ihan niin tavallaan semmoinen pepped up fiilis toisaalta. Mä laitoin vahingossa muuten sekuntikellon päälle, kun mun piti laittaa ajasti, mutta ei sillä ole niin väliä. Kyllä mä varmaan sitten siinä tunnin kohdalla osaan se sitten lopettaa, mutta mielenvoimaa kehitetään ylittämällä resistanssia. Eli toisin sanoen, kun jossain asiassa tulee resistanssia ja sitten sä siitä huolimatta teet sitä, niin sulle tulee voimaa, jonka ansiosta sä niin kuin tavallaan se kysymys ei ole. Tässä vaiheessa, kun mielenvoima jossakin asiassa kehittyy, ei ole kysymys enää asian synnyttämästä vastuksesta, vaan oman voimasi määrästä, mitä se onkaan. Esimerkiksi just se, että mitä mä pystyn sanomaan just esim. Alistair Reynolds just kirjoista, niin on se, että tässä niin kuin kirjoittamisessa on niin kuin voimaa. Ja se, mitä se tarkoittaa, niin on sitä, että samalla tapaa, kun jos sä poljet niin kuin tavallaan pyörää, samalla tapaa, jos ihminen nostaa painoja kuntosalilla tai polkee pyörää aktiivisesti,
hänen voimansa kasvaa riippuen siitä resistanssista, millä hän haastaa itseään. Mut sitten, eli toisin sanoen, sit niinku jos ajatellaan tätä resistanssia, te tiedätte, että painon nostamisessa esimerkiksi, jos sä nostat liian painavia painoja, se on vaarallista. Ja pyöräilisikin niin kannattaa niinku miettiä niinku vähän niinku sitä, että minkälaisella resistanssilla niinku polkee. Mulla oli esimerkiksi jossain vaiheessa tapana niinku ruveta polkemaan niinku oikeasti semmoisia resistansseja, millä tavalliset ihmiset, niin kuin silleen nopeasti, millä tavalliset ihmiset ei varmaan saisi edes pyörimään sitä pyörää, niin se on just se, että sit kun sulle tulee sitä voimaa, olisi sit lihasvoimaa tai sit sun mielenvoimaa, niin, tai taikavoimaa, niin sit kun sulle tulee sitä voimaa, niin sit rupeaa käymään silleen, että sä et enää osaa suhteuttaa sitä välttämättä siihen niin kuin tavallaan siihen systeemiin. Eli toisin sanoen, sulla on niin paljon siinä lihaksessa tai sit siinä mielessä sitä voimaa, että sä et osaa enää suhteuttaa sitä niin kuin samalla tapaa niin kuin se menneisyydessä olisi. Eli se, että sulla on jotain voimaa, niin se ei tarkoita sitä, että sä välttämättä kestät sitä, niin kuin, että voima ja kestävyys ei ole niin kuin sama asia. Niin kuin silleen. Ja sitten kun sanotaan, että on semmoista kestävyysharjoittelua, niin sekin on vähän siinä mielessä semmoinen tavallaan illuusio, että mitä on kestävyysharjoittelu, kun periaatteessa kaikki harjoittelu niin jossain mielessä kuitenkin niin kuin rasittaa sua. Eli jos kysymys on vaikka niin kuin mielestä, niin mielen tapauksessa, jos harjoitusta tehdään liikaa, syntyy burnout. Fyysisessä harjoituksessa, jos fyysistä harjoitusta tehdään liian suurella rasituksella, liian kauan, voi syntyä fyysisiä vaurioita. Eli mitä burnout sitten niinku käytännössä on? Miten burnout sitten ilmenee? Ei ole energiaa. Asia ei tunnu niin asia, joka aikaisemmin tuntui tosi tärkeältä, ei nyt tunnu niin tärkeältä. Vaikka se on järjellisesti ajateltuna edelleen tärkeä asia. Eli toisin sanoen, siitä hävii se tunne. Siitä se että tämä asia on niinku tärkeä. Kun jos mietitään se, että mitä motivaatio on. Tämä on hyvä tehdä nyt tässä perjantaina. Mä nimentän just silleen, että hauskanpitäjät ja resistanssi. Tai hauskanpitäjät ja niinku motivaatio, resistanssi, mutta te ymmärrätte, että mitä motivaatio käytännössä on. No motivaatio on sitä, että motivaatio on energiaa plus motivaatio on energiaa plus tunnetta. Niinku the simple as that. Et se on sitä, että teillä on energiaa ja sitten teillä on se tunnetila, joka nostaa sen asian niin kuin siihen tärkeimmäksi asiaksi. Eli teidän mielessä, teidän ajatuksissa joku asia saattaa olla järjellisesti ajateltun tärkeätä, mutta jos se ei tunnu tärkeältä, niin silloin se ei mene teidän ykkösprioriteetiksi. Eli miten te saatte jonkun asian tuntumaan niin kuin tärkeältä? No, tähän on niin kuin erilaisia keinoja sitten. Miten saat jonkin asian tuntumaan tärkeältä?
No yksi asia on aina on yksi asia on niin kuin aina ainakin jos on semmoinen äärimmäinen metodi on se kuoleman lähestyminen. Eli jos niin kuin, jos kuolema niin kuin lähestyy sua, niin jos sulla on joku asia, jonka sä koet oikeasti tärkeäksi, niin esim. Mulla on tämä projekti tällä hetkellä. Ja vaan sen takia, koska mä ajattelen, että jos mä jossain vaiheessa olen mun kuolinvuoteella, niin sit mä voin niin kuin miettiä niin kuin tavallaan taaksepäin niitä hetkiä, mitkä mä tavallaan vietin niin kuin sanojen kanssa, niin kuin ajatellen asioita ja käyttäen mun aivoja ja mä voin miettiä niitä hetkiä, mitä mä käytin mun niinku fyysisen niinku tavallaan niinku kehon kanssa, mitä mä käytin esimerkiksi maalaamisessa ja piirtämisessä ja miten mä olin luonnossa ja miten mä kehitin mun niinku tavallaan kehoa ja mä voin miettiä kaikenlaisia tavallaan niinku silleen ja todeta esimerkiksi tänään mä tein tuossa semmoisen life reviewn. Mä aina välillä teen tällaisia niin kuin semmoisen visualisaation periaatteessa, jos mä niin kuin katsoin mun elämää niin kuin taaksepäin. Mä totesin, että mä oon tässä vaiheessa oikeasti elänyt aika hyvän elämän, että silleen. Mutta sitten mulle tuli vaan se ajatus, että mut mitä sen jälkeen tulee? Niin kuin, tää on se mysteeri. Mutta toi on yksi asia, mutta siis muitakin, että mikä saa jonkun asian tuntumaan teille tavallaan tärkeältä sitten. Eli tämä on se, mitä burnout sitten niinku tavallaan niinku aiheuttaa, että teillä ei ole energiaa ja sitten se ei tunnu niin tärkeältä, vaikka se on teidän mielessä silleen, että pitäisi. No okei, miten burnoutista sitten... ylös noustaan? Pitääkö lähteä pitämään hauskaa? No joo, siis tässä hauskan pitämisessä on se ongelma. Mä kerron teille, että hauskan pitämisessä on tämmöinen pieni ongelma. Että hauskan pitäminen saattaa olla niin kun, tietyllä tapaa niin kun vaarallista. Et kuvitelkaa, että te olette joku ihminen, joka kokee, että joku asia, mitä te teette teidän elämässä on niin kun tärkeää. Sitten päätätte niin kun lähteä pitämään hauskaa. Sitten käykö jotain, mikä estää se, että te ette voi tehdä sitä asiaa, mitä te olette halunnut tehdä. Niin sit se on vähän niin kun käynyt tavallaan silleen, että se hauskan pitäminen, mikä piti jotenkin olla niin kuin vastapainona sille, niin kuin tavallaan, sille asialle, joka ei ole niin hauskaa, niin se niin kuin estää sitä, se rupeaa estää teitä tekemästä ylipäätänsä sitä asiaa, joka sit niin kuin, jota teidän oikeastaan pitäisi tehdä. Eli siinä mielessä kaikenlainen hauskan pitäminen ei ole niin kuin tavallaan, voisi puhua tämmöisistä niin kuin, että jos sä koet, että joku asia, mitä sä teet, niin on tavallaan sun velvollisuus niin kuin tehdä sun elämässä. Se voi olla vaan sun itse päättämä juttu, että tää on mun velvollisuus niin kuin nyt istua tässä niin kuin kirjoittamassa teille tätä niin kuin teosta. Tää on niin kuin mun velvollisuus. Niin se, että jos mä lähtisin nyt pitämään hauskaa sen sijaan, niin se olisi niin kuin huono juttu tälle mun tavallaan niin kuin velvollisuudelle. Et mä koen silleen, että on parempi vetää itsensä burnouttiin ja levätä, kuin vetää itsensä burnouttiin ja lähteä pitämään hauskaa. Et vetäkää itsenne mieluummin burnouttiin ja sitten levätkää, et mieluummin kuin lähtee pitämään hauskaa. Koska sitten niin kuin hauskan pidossa on aina riskinsä, mutta lepäämisessä ei sinänsä ole. Ymmärtää. On siinäkin itse asiassa riskinsä, jos te lepäätte liikaa, että rupeatte masentumaan, niin te voitte niin kuin, ruveta toheloimaan oikeasti aika pahasti niissä mielentiloissa kanssa, että kaikki on vaarallista, mutta ymmärrätte melkein, pitääkö lähteä pitämään hauskaa. No burnouttiin nyt liittyy se yksinkertainen tosiasia siitä, että ihminen ei ole niin kuin ikiliikkuja. Ihminen ei ole ikiliikkuja, se vaatii lepoa. Mutta mitä lepo oikeastaan on?
No siis lepo on niin kuin esimerkiksi sitä, että jos on joku asia, joka on niin kuin semmoinen tietynlainen aktiviteetti tai semmoinen tekeminen. Jos on jokin tekeminen, kun sitä asiaa ei tee, se on lepoa sen tekemisestä. Sillä. Mutta sit taas se ei ole täysin myöskään näin, että onko ihmisellä semmoinen ylipäätänsä semmoinen, onko ihmisellä kokonaisenergia? Vain yhdenlaatuista energiaa. Ja kuluuko tuo energia, käytti sen mihin tahansa? No, tämä nyt on vähän jännä, tämä nyt on vähän semmoinen kysymys toisaalta, että voitte just ajatella sillä, että okei, että ihmisellä tavallaan on vain yhdenlaista energiaa siinä mielessä, että jos te veisimme, niin kuin, ette ole nukkunut pitkään aikaa, niin te ymmärrätte sen, että vaikka te tekisitte mitä, niin jos te ette nuku, niin silti teillä ei ole energiaa. Niin kuin, sillä. Et siinä mielessä ihmisellä on vain yhtä energiaa, mutta sitten toisaalta niin jos te teette tietynlaisia asioita, niin ne kuluttaa myös teidän energiaa sille erilaisilla tavoilla. Et se on niin kuin sekä että sinänsä. No joo, tuossa oli varmaan toi aloitus nyt sitten tästä motivoivasta puolesta. Sitten jatketaan englanniksi tämmöistä yhtä tarinaa täältä tästä astraalikaupungista. In Astral City. There was no pollution. The air was clean and no one had to suffer from burnout. Because of the energy restoring chambers for the inhabitants of the city. Everyone felt energized. And
Kirjoittaa lisää tuosta hauskan pitämisestä. Voisiko kirjoittamalla pitää hauskaa? No mulla oli tapana, jossa jossain vaiheessa pitää aika paljon hauskaa kirjoittamalla. Ne tarinat, mitä siitä on kirjoitettu, onhan ne tallessa, mutta ne oli aika karseet kyllä niinku. Ne oli semmosia tarinoita, ne oli ihan hito väkivaltaisia. Oli ihan hito väkivaltaisia, niin se ei ollut niinku mitään järkeä käytännössä. Ne oli hirveet. Mulla oli siinä vaiheessa mun elämässä ihan vittu hauskaa. Se oli vähän niin kuin jotain, olisi pelannut kirjoituskoneella jotain GTA tai jotain muuta semmoista. Mutta voisiko kirjoittamalla pitää hauskaa? Miten? Mulle tuli tommonen idea just mieleen, että idea tarina idea just mieleen, että mitä jos yhdistäisi Segwayn semmoisen lähes liikuntakyvyttömän ihmisen ja sitten rynnäkkökivääri. Minkälainen tarina siitä voisi syntyä? Mitä ihmiset ylipäätään yleensä tekevät, kun he haluavat pitää hauskaa? Minäpä kerron teille tarinan tyypistä. Jonka elämä saattoi päättyä lyhyeen juuri sen takia, että hän ei osannut pitää enää hauskaa. Nuoremmalla iällään tämä suomalainen mies oli aina kaikkien kemujen ja pippaloiden keskipiste. Jokaisten juhlien vetonaula. Hän sieti melkein mitä tahansa, laittoi kehoonsa muutamaa sairaalareissua lukuun ottamatta. Sitten sattui kuitenkin jotain traagista, joka esti häntä minkä ansiosta hän ei enää koskaan pitänyt hauskaa. Ilmoitus tuli hänen ystävilleen aika yllättäen. Hän vain sanoi: yhtenä juhlailtana. Joka oli juuri huipentumassa, että minä en enää ikinä pidä hauskaa. Tässä ei ole yhtään mitään järkeä. Sitten hän nousi ylös ja lähti menemään, ilmeisesti kotiaan kohti.
Ystävät tietenkin ajattelivat, että hän ei ole tosissaan. Olihan hän kaikkeista kovin juhlia siitä porukasta. Hän oli kuitenkin tosissaan ja seuraavalla viikolla, kun ystävät yrittivät yllyttää häntä takaisin juhlimiseen, hän vain huusi oven suusta, että minä en juhli enää koskaan. Ja veti oven kiinni. Tietenkin juhliminen oli jokaisen oma valinta, ainakin teoriassa. Ainakin teoriassa. Joten eivät hänen ystävänsä voineet oikein tehdä asialle mitään. Se on kyllä jännä, jos mä mietin just sitä, että sit kun mä tuun olemaan mun kuolinvuoteella, niin mä luultavasti muistelen niin kuin enemmän lämmöllä niitä kaikkia hetkiä, mitkä mä vietin yksin. Niinku sellaisia, niinku just jotain sellaisia hetkiä, missä mä olin just vaikka piirtämässä jossain luonnossa niinku yksin ja sit mä niinku olin niinku siinä silleen, ja tai sit kun mä olin pyöräilemässä yksin joskus yöllä ja oli tähtiä silleen hienosti ja muut, niin luultavasti mä muistelin niin kuin enemmän niitä asioita, joita mä tein niin kuin tavallaan niin kuin yksin. En mä tiedä, eihän sitä voi tietää, ja sitten, että onko siellä mitään merkitystä. Se on vaan se elämän viimeinen vaihe sitten. Se johtaa jonnekin. Eihän se niin kuin, tai mä en ainakaan usko silleen, että se on mikään loppu sinänsä. Mutta ylipäätänsä se on aika niin kuin, jos asioita katsoo sille semmoiset tosi laajat perspektiivit, niin ei ole mitään loppua oikeastaan, eikä mitään alkua silleen, mutta sitten ihmisen yksilön elämässä silleen näyttää olevan. Tuo ihmisen niin kuin menneisyyshakuisuus on varmaan kaikkeista ikävin juttu sinänsä, tai semmoinen hankali juttu, mikä niinku just semmoinen juttu, että sä et niinku tavallaan niinku enää kykenevä elämään jotain elämää, mutta sitten sä haikailet sen elämän perään silleen niinku menneisyyteen. Mä en tiedä, onko siinä mitään järkeä silleen. Pitäisi vaan mennä eteenpäin, tehdä niitä asioita, joita on niinku, niin. Mun mielestä se on paljon terveempää silleen niinku elää niinku tavallaan hetkessä siinä mielessä, että niinku nähdä se, että mitä mä voin tässä tälleen niinku nykyään tehdä. Mitä mä voin vielä tehdä? Ja, tai miten mä voin tehdä mun elämästä vielä niin kuin sellaista, että se on niin kuin elämisen niin kuin ehkä arvosta. Ja miten mä voin kokea sen niin kuin merkitykselliseksi, kun mä koen silleen, että se vaan semmoisen menneisyyden vaan niin kuin veivaaminen ja jahkaaminen ja haikaileminen sinne, niin se ei välttämättä ole niin kuin merkityksellistä kuitenkaan sitten. Tilanteet silleen muuttuu. Aika monethan ihmiset jää vaan niin kuin siihen tilanteeseen silleen. Se on varmaan just sellaista, että ihmisen pitää aina välillä niin kuin viettää semmoisia kausia se elämässä, että se vaan niin kuin veivaa jotain sen niin kuin tavallaan menneisyyttä, että sit se voi päästä eteenpäin. Ehkä en tiedä, mutta sitten niin kuin toisaalta niin en osaa sanoa. Joo. Tietenkin juhliminen, joten voi oikein tehdä asialle mitään. Tyypistä ei kuulunut moniin vuosiin yhtään mitään. Ja tosiasiassa useimmat muutkin
kemujen. Noista ystävistäkin. Muuttuivat jollain tapaa. Tai ainakin heidän kemunsa muuttuivat joko. Rauhallisemmiksi tai entistä vaarallisemmiksi. Jotkut varmaan menettivät juhlimalla henkensäkin. Tapahan se on lähteä tästä maailmasta sekin. Ainakin heillä oli hauskaa, ainakin jonkin aikaa. Mä oon itse asiassa kirjoittanut aika monta kertaa niin kuin tästä tavallaan hauskanpitäjistä tai hauskanpitämisestä ja juhlimisesta ylipäätänsä, niin mä oon kirjoittanut aika monta juttua silleen, mutta pitäisikö meidän keksiä joku semmoinen tarina, että kun hauskanpito tai miksi sitä voisi katsoa? Kun juhlat loppuvat lyhyen. Joo. Jotkut varmaan he menettivät juhlimalla henkensä. Tapahan se on lähteä tästä maailmasta sekin. Ainakin heillä oli hauskaa. Ainakin jonkin aikaa. Pippaloiden entinen. Kemujen entinen keskipiste ei sen sijaan oli sen sijaan alkanut keskittymään elämässään enemmän juhlimistarpeesta ylösnousemiseen. Hän teki tämän asettelemalla huoneistonsa lattialle erilaisia juhlimiseen tarkoitettavia tarvikkeita, esimerkiksi paperisia mukeja, punaisia muovimukeja, tuttuja amerikkalaisista yliopistobileistä ja serpentiiniä ja muuta sellaista juhlatarviketta. Humua nostattavaa tarviketta. Sitten hän meni aivan niiden esimerkiksi vanhan vesipiippunsa. Sitten hän meni aivan noiden esineiden lähelle ja alkoi hokemaan yliopistobile ylösnousemusmantraa.
Mitä se voisi sitten mennä? Mä en halua enää juhlia ikin. Nyt vittu mä keksin, ei saatana, voi olla, että mä en olisi ikinä keksinyt tätä juttua, jos mä en olisi tehnyt sitä visualisointia tänään. Antiparty, no voi vittu, sehän se onkin, ei jumalauta, tämän kirjan nimi on Antiparty. Me olemme juhlinnan vastustajia. Me emme vaan... Elämässä ei ole mitään syytä juhlaan. Ja jos yritätkään saada meidät lähtemään... Mukaasi juhliin on tiedossa. Antiparty. Rukoukseen pakotus. Ai miten se antiparty rukous sitten menee? Se menee suunnilleen näin. Sitten siihen tulee joku antiparty. Okei. Mä en halu juhlia enää ikinä. Jumala. Auta mua ylös nousemaan näistä hiton... hiton välineistä. Ja irrota ne kaikki nistit niitten. Ja irrota ne nistit niitten telineistä. Koska on aika säälittävää tehdä pyörävarkauksia joidenkin kemikaalien takia. Ei vittu.
Aamen. Sillä. Niin sitten se Kemujen entinen keskipiste oli kuitenkin yksin. Tästä voi syntyä aika hyvä tarina. Kelasin, että tänään ei synny mitään. Tänään ei synny mitään. Oli just sellainen fiilis. Tänään ei tule mitään hyvää. Ei mitään. Siis tää on sellainen päivä, että tästä päivästä ei tule yhtään mitään. Mulla oli just sellainen fiilis, kun mä olin just herännyt aamulla, niin oli just semmoinen fiilis, että tänään mä en kirjoita. Kirjoittamisesta ei mitenkään voi tulla tänään mitään. Se on ihan täys mahdottomuus, mutta sitten yhtäkkiä meillä onkin tarina, jossa on joku tämmöinen tyyppi, joka on päättänyt lopettaa niin kuin tämmöisen juhlimisen. Ja sitten se on niin kuin kerännyt kaikki sen juhlatarpeet siihen. Ja sitten se hokee tämmöistä mantraa, että mä en halua enää ikin juhlia. Jumala, auta mua ylösnousee näistä hitovälineistä ja irrota ne nistit niiden vittu telineistä, koska on aika säädittävää tehdä jotain vittu pyörävarkauksia niiden vittu kemikaalien takia. Amen. Niin tota... niin tota... Niin sitten Kemujen keskipiste oli kuitenkin yksin missiossaan. Hän pelkäsi, oli alkanut pelkäämään, alannut pelkäämään juhlimista. Niin paljon, että hän ei poistunut edes kotoaan viikonloppuisin. Mutta parvekkeeltaan hän saattoi huomata läheisellä torilla juhlivat. Puistossa juhlivat tyypit, joita hän halveksui sitten mielessään. Vitsi mitä luusereita. Hän vaan ajatteli. Niin, sitten Kemujen keskipiste oli kuitenkin yksin missiossaan. Antiparty. Juhla. Hän rupesi ajattelemaan myös, pitäisiköhän hänen tehdä elämässään jotain merkityksellistä kaiken sen sekoilemisen ja hauskan pitämisen jälkeen. Hän oli pitänyt niin paljon hauskaa, että se riittäisi luultavasti koko loppuelämäksi. Nyt oli aika ryhtyä tosi toimiin ja niinpä hän päätti perustaa internet-yhteisön Antipartyn. Yhteisöllä ei ollut muita kriteereitä. Jäseneksi pääsemiseen ei ollut muita kriteereitä
kuin että jäsenen oli pitänyt lopettaa juhliminen. Täysin. Hän ei saanut osallistua edes perinnejuhliin, kuten jouluun. Sääntö oli absoluuttinen. Muita sääntöjä ei ollut. Älä juhli. Antti Partyllä oli oma IRC-kanava. Jossa entiset juhlijat ja ne, jotka eivät olleet koskaan eläneetkään juhlaelämää, kertoivat tarinoita huonosti päättyneistä juhlista ja keksivät kirjoittamisen avulla juhlia, fiktiivisiä juhlia. Ja tapahtumia noihin juhliin. Se oli aika mielenvikaista. Kelatkaa, kun olisi semmoisten eristäytyneiden kirjailijoiden niin kuin tavallaan tämmöinen IRC-kanava, jossa sitten ne voisi käytännössä aina viettää perjantait juhlimalla silleen, että ne kirjoittaa kaikenlaisia semmosia tarinoita semmoisista juhlista siellä yhdessä, joita ei oikeasti edes tapahtunut sillä. Fiktiivisiä juhlia ja tapahtumia noihin juhliin. Se oli aika mielenvikaista. Se oli eräänlaista virtuaalijuhlintaa. Antti Partyn virtuaalijuhlat. Hyvä itse asiassa. Ja mikä parasta noissa juhlissa oli se, että kukaan ei yleensäkään haavoittunut niissä. Joku saattoi kyllä saada jännetuppitulehduksen, kun oli niin kova virtuaalijuhlimaan. Mutta muuten virtuaalijuhlissa käyminen Antti Partyn IRC-kanavalla oli täysin turvallista. Siinä kuulitte. Voitte kuvitella, että tästä juhlien vastustajasta, tästä suomalaisten nuorten pelastaneesta, monta suomalaista nuorta sukupuolitaudeilta ja huumeyliannostuksilta pelastaneesta toisin ajattelijasta ja Antti Partyn perustajasta.
tuli jonkinlainen internet-sankari. Hän oli saattanut myös ehkäistä monta teiniraskautta. Ja ainakin hän oli saanut omaan elämäänsä jotain sisältöä tämän rakentamansa internet. Internet-yhteisön kautta. Hän oli jonkinlainen yleisnero. Täysin pyhä ihminen. En mä tiedä, että onko tässä totuus, että se vai jutussa mitään tällaista. On tässä tietynlaisia elementtejä, mutta ei tämä nyt ole näin ekstriimiä kuitenkaan viety. Ei meillä ole mitään chattikanavaa tähän, mutta voitte tietysti kommentoida. Mutta tässä oli Antipartyja. Antipartyja sille.